Moikka! Tänään mä kerron teille suomalaisten talojen erityispiirteistä ja mä näytän samalla, että miltä meillä näyttää sisällä. Eli meillä on puoliksi puutalo ja puoliksi tiilitalo. Näitä molempia on Suomessa paljon ja puutaloja voi olla melkeinpä minkä värisiä vaan. Punainen on tietenkin perinteinen värivalinta. No niin, mennään sisälle etuovesta. Ja tästä voin sanoa, että Suomessa paloturvallisuuden vuoksi kaikkien ovien täytyy lain mukaan avautua ulospäin, jotta tulipalon sattuessa on helpompi pelastautua. Ja tässä tullaan siis tuulikaappiin, eli tässä on ovi, joka pitää kylmän ilman poissa. Ja tästä päästäänkin suomalaisten talojen yhteen tärkeimpään ominaisuuteen. Multa kysytään usein, että eikö mulla ole kylmä täällä kotona, ja totuus on, että mulla on paljon kylmempi Brysselissä kuin täällä. Eli Suomessa osataan rakentaa, ja suomalaiset talot on tosi hyvin eristettyjä. Meillä on esimerkiksi täällä seinissä vuorivillaa 20 senttiä ja katossa 35 senttiä. Ja sitten ikkunoissa on kolminkertaiset lasit. Mä voin katsoa, jos mä saisin sen näytettyä. Eli tossa näkyy 2 lasia ja tuolla on vielä 3 ulkona. Eli Suomessa oikeasti pyritään siihen, että lämpöhukkaa olisi mahdollisimman vähän, koska lämmitykseen menee niin paljon energiaa ja rahaa. Koska talot on niin tiiviitä, meillä täytyy olla koneellinen ilmanvaihto, joka siis poistaa kosteutta, ettei talot homehdu. Täällä on sitten pikkuvessa ja sitten makuuhuoneita, muistaakseni noin 12 neliöä. Sitten meillä on olohuone, jossa on nyt joulukuusi. Ja sitten täällä on takkahuone. Ja tosi monessa suomalaisessa talossa on takka. Meilläkin lämpötila olisi ilman takkaa alle 20 astetta. Meillä on tietenkin myös toinen lämmitys, eli täällä on lattialämmitys, joten lattian alla kulkee noin kilometrin verran vesiputkia, jotka sitten lämmittää koko taloa. Täällä on sitten keittiö ja usein ruokapöytä on keittiössä eikä ole erillistä ruokasalia, ainakin tavallisten ihmisten kodeissa. Sitten mä haluan näyttää tämän Suomen suurimman keksinnön, eli astiakaapin. Tänne saa siis tiskaamisen jälkeen astiat helposti kuivumaan. Ja nyt mä näytän sen, mitä te olette varmasti kaikki eniten odottanut, eli sauna. Ja sauna on aina kylpyhuoneen yhteydessä, ja mä voin melkein varmasti sanoa, että jokaisessa suomalaisessa omakotitalossa on sauna, ja myös joissakin kerrostaloasunnoissa tai sitten kerrostalon yhteisessä käytössä on sauna, jota voi varata omaan käyttöön. Tässä on siis saunan lauteet ja sitten tuossa nurkassa on kiuas. Tää on sähkökiuas, mutta mökillä meillä on puusauna, joka siis lämmitetään sitten polttopuilla. Ja paras lämpötila saunalle on 80 astetta. Silloin tulee mun mielestä parhaat löylyt. Sitten mä näytän vielä meidän takapihan, koska mä tiedän, että monet teistä haluaa nähdä,
onko täällä lunta. Ja kyllä, me saatiin valkea joulu. Eli ihan kivasti on lunta ja nyt on sellainen pikkupakkanen. Toivottavasti tykkäsitte kierroksesta, ainakin näitte vähän, että minkälaiselta suomalainen koti näyttää. Hyvää uutta vuotta kaikille. Nähdään taas pian. Moikka!